Lipun tarkastajat ovat kunnallisten liikennelaitosten tai kuntayhtymien palveluksessa työskenteleviä virkamiehiä, joiden tehtävänä on tarkastaa matkaliput ja matkustajien matkustusoikeus pääkaupunkiseudun joukkoliikenteessä, raitio-, metro- ja linja-autoliikenteessä. Työskentelevät lipun tarkastajat ovat Helsingin seudun liikenne HSL-kuntayhtymän palveluksessa. Vuoden 2016 alussa HSL työllisti 116 lipuntarkastajaa. Lipuntarkastajalla on oikeus määrätä liputta matkustavalle henkilölle tarkastusmaksu. Tarkastusmaksun lisäksi peritään matkalipun hinta. Lipuntarkastuksessa voi olla myös mukana järjestyksenvalvojia avustamassa lipuntarkastajia, joskaan heillä ei ole oikeutta tarkastusmaksun määräämiseen, mutta voivat tarkastaa lipun erityisen koulutuksen jälkeen. Lipun tarkastajalla on tarvittaessa oikeus saada virka-apua poliisilta. Katso myös konduktööri.